Sä helvetissä se Aleksi oikein kuppaa. Ja muistat sitten, Kari, että jaat rahat useampaan nippuun, niin et joudu pulaan, kun yksi viedään. Älä nyt sitä sinä. Myöstetään kohta. No niin, lähetään. Se passi on vaan kadonnut. Loistavaa. Tää on ihan selvä ennusmerkki. Ja mistä? Että Aleksille ei ollut vielä määrä lähteä. Äiti, älä taas ala tota. Kohtalo puuttu peliin. Tai ehkä Aleksilla on jotain asioita, jotka pidättelee sitä täällä. No se passi. Tai ehkä sä et oikeesti halunnut lähteä. Tulee ikävä perhettä. Mitä se nyt oikein selitää? Lopettakaa! Mulla on ehdotus. Kari menee edeltä, Aleksi hommaa uuden passin ja menee sitten perässä. No miten se mukaan mut enää sieltä löytää? No, soitat mulle heti, kun oot päässyt sinne Ateenaan. Kyllä mä sut sieltä löydän. Kunhan nyt ekana löytäisit sen passis. No joo. Maailmalla nähdään. No niin, juokse nyt, et myöhästy. Hei! Lähetä postikortteja! Hei sitten, poika. Ja muista, että sulla on täällä aina koti. Sä helvetissä se Aleksi oikein kuppaa. Ja muistat sitten, Kari, että jaat rahat useampaan nippuun, niin et joudu pulaan, kun yksi viedään. Älä nyt sitä sinä. Myöstetään kohta. No niin, lähetään. Se passi on vaan kadonnut. Loistavaa. Tää on ihan selvä ennusmerkki. Ja mistä? Että Aleksille ei ollut vielä määrä lähteä. Äiti, älä taas ala tota. Kohtalo puuttu peliin. Tai ehkä Aleksilla on jotain asioita, jotka pidättelee sitä täällä. No se passi. Tai ehkä sä et oikeesti halunnut lähteä. Tulee ikävä perhettä. Mitä se nyt oikein selitää? Lopettakaa! Mulla on ehdotus. Kari menee edeltä, Aleksi hommaa uuden passin ja menee sitten perässä. No miten se mukaan mut enää sieltä löytää? No, soitat mulle heti, kun oot päässyt sinne Ateenaan. Kyllä mä sut sieltä löydän. Kunhan nyt ekana löytäisit sen passis. No joo. Maailmalla nähdään. No niin, juokse nyt, et myöhästy. Hei! Lähetä postikortteja! Hei sitten, poika. Ja muista, että sulla on täällä aina